Nyt sinä päätät, tuleeko mozzarella-pizzasta Grandiosa-perheen uusin jäsen. Ehdokas on kaupassa ja äänestysohjeet pakkauksessa. Vältä turhaa päänvaivaa. Siirrä säästösi ja sijoituksesi asiakkaiden omistamaan Tapiolaan, joka on nyt myös pankki. Laura, olemme tunteneet toisemme jo 12,4 kuukauden ajan. Sen kuluessa kohtalomme ovat kietoutuneet yhteen kahden elämän merellä kohdanneen laivan tavoin, joita sydänten tuulet johdattavat kohti onnen satamaa. Laura, haluatko solmia kanssani Elisa-etusopimuksen? Saisimme tuntuvia etuja matkapuhelimen ja laajakaistan käytöstä. Terve. No, joko kysyit? Harjoittelen vielä. Laura, olemme tunteneet toisemme jo 12,4. Señoras y señoritas! Parempien kehien kasvatti uhmakas numero 3, Master Royale. Aikoo tehdä selvää jälkeä vastustajistaan. Hän on armoton hyvyydessään sinappikastikkeineen. Hän on tullut hakemaan Master Burger 2005 mestaruuden. Hinta vain 2,95. Kehissä tämän viikon! K-Marketin plussa etuina. Atrian hiilosmakkarat vain 1,29. Ja lihapyrkät nyt 89 senttiä rasia. Hei, mikä iso paukku! Melkein 2 metriä värikästä paukkupurkkaa rullassa. Tai tutut hubbabubba-purkkapalat. Jännää! Ja tosi hyvää! Hubbabubba, oikeesti hyvää ja makeet pallot! Tee Elisa-etusopimus. Sen avulla perheesi voi hyötyä matkapuhelimen ja laajakaistan käytöstä jopa 200 € verran.